Tiesitkö, että nyt voit kerätä ja skannata ostoksesi ja myymäläkierron aikana? Näin helppoa se on. Skannauslaitteiden telineet löytyvät sisäänkäynnin luota myymälän puolelta. Palvelun saat käyttöön S-etukortilla. Käytä korttia lukiessa niin kauan, kunnes näyttöön tulee käyttöehdot. Käyttöehdot tulee hyväksyä ensimmäisellä käyttökerralla. Ota itsellesi vapaana oleva vilkkuva skanneri. Jatkossa riittää S-etukortin käyttäminen päätteessä. Nyt voit aloittaa keräilemisen ja skannauksen. Skannaus tapahtuu tuotteen viivakoodista, ei hyllyreunasta. Seurataan samalla skannerin näyttöä, että tuotteet tulevat skannattua oikein. Tarallisista alennustuotteista annetaan alennus myyjän toimesta kassalla, joten ne kannattaa laittaa omaksi porukaksi sivuun tai kassin päällimmäiseksi. Ikäraja valvottavia tuotteita ostaessasi, valmistaudu esittämään kassalla henkilöllisyystodistuksesi. Jos haluat poistaa skannaamasi tuotteen, paina skannerista Poista tuote ja lue tuotteen viivakoodi uudelleen skannerilla, jolloin tuote poistuu. Sitten kun kaikki ostokset ovat suoritettu, voidaan siirtyä pikakassoille maksamaan. Siellä on myös skannerien palautuspiste. Skannataan ensin pikakassoilla oleva viivakoodi. Nyt skanneri näyttää, että ostoskäynti on päättynyt ja tulostaa päätösviivakoodillisen kuitin ostosten maksamista varten. Palautetaan skanneri vapaana olevaan telakkaan. Siirrytään pikakassalle maksamaan ostokset. Maksaminen tapahtuu samalla tavalla kuin asiointi muutenkin pikakassalla. Käytetään vain saadun kuitin viivakoodi lukiossa. Muista käyttää S-etukorttia. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Järjestelmä ilmoittamana henkilökunta suorittaa satunnaisesti uusintaskannauksia. Eikö ollutkin helppoa? Kyllä oli. Tervetuloa ostoksille Prismaan!